Moikka kaikille. Mun piti tehdä huomenna muuttu aamulla, mutta tuli semmonen hyvä idea, että tätä ei voi jättää huomiseksi. Mä saatan unohtaa tätä aikaa, niin sitten kun saan 1000 tilaajaa, niin mä yritän juoda kaljaa 10 karhua ykkösellä putkeen. Että sitten kun tulee 1000 tilaajaa mun kanavalle, niin 600 spesiaali video on se, että mä menen avantoon. Sitten tulee sitten videota, sitten kun 600 tulee täyteen ensinnäkin. Ei mulla tässä muuta. Todennäköisesti tänään ei tule enää videota. Viimeistään huomenna aamulla tai joskus aamusta. En osaa kelloaikaa sanoa aamupäivästä ainakin. Sitten huomenna. Ei mulla tässä muuta, tuteen syömään iltapalaa tätä naisista kanssa. Sun nyt moro.